Puistoon. Mulla olisi vähän asiaa. Moikka! Joo, mä oon tulossa 5 minuuttia. Moi! Moi! Sähän pääsit nopeasti. Joo, mä tulin heti kun sä soitit. Mulla oli asiaa sulle. Mä oon vähän miettinyt. Mut mulla ei oo enää hirveästi aikaa sulle. Ja mä toivon, että sä otat raskaasti. Mulla ei oo enää tunteita sun kohtaan. Tää tuli ihan puskista. Ei, et voi tehdä. Onko sulla joku toinen? Ei. Mä kuulin, että sä oot ollut Sirpankaa. Oh my god, miksi Hina on tullut vihreä? Oh my god, te ette voi uskoa, mitä nyt tapahtuu. Mitä? Pertti jätti mut. Mitä? Niin. Oh my god. Oikeesti. Mut ei mua haittaa, koska ei Pertti ollut yhtään mitään. Mitä? Se vaan jätti mut, joo. Mut ei mua haittaa. Mut sä oikeesti oot jonkun tosi paljon paremman. Pertti on ihan noua. Oot sä ihan okei vai? Joo, mä oon ihan okei. Ei mua varma? Joo. Tarvitset suklaat? No. Tämä matoo koukkuun vaan. Tee hyvä asenne. Joo. Katsotaan Sirpa. Sirpa, mitä? Miksi se on kuvaa? Siis se itkee. Miksi sä olit ihan Sirpaleena? No niin. Sirpa! Sirpa! No? Sinä pilasit mun ja Pertin suhteen. Mitä? Se on pyörittänyt 2 Sirpaa samassa. Ai. Sirpa, älä käännä mulle selkää. No! Pertti rävästää mua! Ei Why do you have to be